Rakennusprojektin kolmiulotteiset tietomallit ovat jo vuosia edistäneet osapuolten välistä yhteistä ymmärrystä, mutta edelleen vaaditaan hahmotuskykyä ja teknistä osaamista, jotta visiot konkretisoituvat todeksi. Trimplen XR10 luo yhteyden rakennustyömaan, työmaatoimiston ja suunnittelupöydän välille. Yhdistetyn todellisuuden avulla jokainen projektin osapuoli voi osallistua etäpalaveriin sijainnista riippumatta. Esimerkiksi suunnittelija voi hahmottaa rakentamisen työnjohtajan näkökulmasta ja nähdä haastavimmatkin paikat tehokkaasti työpöytänsä ääreltä. Yhdistetty todellisuus auttaa jokaista projektin osaajaa näkemään kokonaiskuvan välittömästi. Uskomme, että tämä yleistyvä teknologia lisää projektiosapuolten välistä yhteisymmärrystä uudella ja tehokkaalla tavalla.